Lumoavan monimuotoinen Pohjanmaa voi olla paikoin myös karu ja kesyttämätön. Siksi olemme aina huolehtineet luonnonvaroistamme. Olemme sopeutuneet ja varmistaneet, että vähästä riittää monelle. Olemme tehneet parhaamme upeiden raaka-aineidemme hyödyntämiseksi. Olemme ajatelleet uudelleen, luoneet uutta, tehneet hyvää. Emmekä ole koskaan antaneet periksi. Vuosituhansien sisukkuus on tehnyt Pohjanmaasta alueen, joka elää ja hengittää kestävyyttä. Koe kestävä Pohjanmaa.